tässä olisi ihan jäätävä läjä kaiken näköistä pakettia, mitkä me tullaan laittaa videon tai kahden parissa tähän mun setuppiin kiinni. Ja upgradetaan vähän tätä mun setuppia sitten siistimpään uskoon. Elikkä meillä on valikoitunut kopaks nyt Aerocoolin P7 C1. Mä tosiaan kattelin yhtä videoa ja mä tykästyin tähän koppaan toden teolla. Viikko siinä meni, että mietin, että ostanko mä tän, ja sit laitettiin ostoferkkarit jalkaan ja laitettiin tilaten. Ja sit laitettiin kaveriksi tilaten tämmöset Thermaltaken Ring Plus 12 RGB valaistut tuulettimet. Ja sit tosiaan tilailtiin myös uusi poveri sen takia, että mulla oli vanhan poverin kanssa ongelmia ja mä ajattelin laittaa sitten väliaikaisen poverin mun omaan koneeseen ja ajattelin, että satsataan nyt sitten pikkasen edes laatuun, eli Seasonicin Focus-sarjan 750FX, eli 750-wattinen Colt-sarjan poveri. Ne onkin sitten ainoat osat, mitä me päivitellään tällä kertaa koneen sisälle, että katsotaan sitten jossain vaiheessa, kun ruvetaan kaipailemaan sitä tehoa lisää. Seuraavaksi pitäisi lähteä purkaa tätä omaa hirvitystä. Täällä on cable managementti, vähän mitä on, koska vaihoin ton powerin, niin tää ei ollut modulaarinen. Niin jouduin sitten tekemään vähän kompromisseja ja ajattelin, että ei tää tässä kauhean kauaa oo, eikä se ollutkaan. Joten saadaan tää sekametelisoppa tästä vihdoin sitten vähän fiinattua. Tässä vaiheessa aina kannattaa tsekkaa toi IO Shieldi, että se on vielä paikallaan, ettei sitten käy semmosia, että olette kaikki laittanut kiinni, niin sit käykin silleen, että se onkin vähän huonosti. Sitten taas kun laittaa ristiin ruuvit, niin pääsee helpommalle ja nopeammille, ettei tule mitään ongelmaa. Pienen harkinnan jälkeen tosiaan sitten päädyin tämmöisiin tuulettimiin. Tällä kertaa mä nyt sitten pikkasen otin myös selvää, että nää pitäisi olla aika hyvät tähän hommaan, mihin mä haen näitä. Yksi ehdottomuus oli se, että nää olis sitten semmoset semihiljaiset, että en halua mitään halpoja, mitkä pitää kauheita meteliä. Ja paketistahan löytyy sitten meiltä tosiaan tietysti asennusruuvit. Ja 5 tuuletinta. Mun piti aluksi ottaa 3, mutta tää 5 tuulettimen setti sitten maksoi muutaman kympin lisää, niin mä ajattelin, että otetaan nyt sitten tämä. Sitten löytyy tietysti kontrollerit sun muut, että päästään sitten ohjailemaan kaikkia samaan aikaan. Nyt olisi 3 ensimmäistä tuuletinta laitettu ja mä ajattelin, että mä laitan nämä kaikki 5, koska mä voin. Ehkä sitten jossain seuraavassa bildissä, mikä kasataan tämän kotelon sisään, niin tullaan sitten ehkä jatkossa ottaa pois. Mene ja tiedä. Tästä kotelosta löytyy 4 SSD:lle paikat, niin mä laitan ne tänne taakkepiiloon, ettei jää sitten noin näkyville eikä niiden johot, niin saadaan ehkä vähän fiinimpi tuolta sisäpuolelta sitten. No niin, alkaa olla kaapelointi pikkuhiljaa valmis. Mä laitan vielä sitten nippusiteitä tähän ja muuten alkaa olla sitten aika jees. Sitten vielä täältä puolelle vähän fiksaillaan ja laitetaan viimeisiä johtoja paikalleen ja piiloon, niin sitä alkaa olla aika jees. Wow, farsi. Farsi, farsi, farsi. No niin, sit vaan johot ja nippusiteet uusiksi ja homma alkaa ehkä pelittää. Mennään testaa sitten toimiiks tää.
Meillä olisi sitten seuraavan vuorossa tämä. Eli kyseessä on Logitechin G903 hiiri. Ja tää on tosiaan tää Powerplay yhteensopiva sit, että voidaan langattomasti myös ladata tätä. Mutta mä en vielä ostanut sitä, koska mä ajattelin, että mä haluan katsoa kauan tästä akku kestää tässä hiiressä, että tarviiko sitä sitten välttämättä ostaa. Nimittäin se maksaa sitten kuitenkin 130 €. Elikkä aika tyyriiksi tulee sitten, kun tää hiirikin makso ainakin 100 €. Mä ostin tätä tosiaan Assemblyiltä ja mä pääsin pikkasen sitten testailemaan kädessä tätä siellä ja mä ajattelin, että tää olisi ehkä sitten parhaan tuntuneen käteen. Elikkä ei ollut tarkoitus alun perin nostaa tätä hiirtä, mutta nyt sitten kuitenkin jostain syystä ostettiin tämä. Tässä olisi nyt sitten meidän hiiri. Täältä löytyy ohjeet. Tästä löytyy sitten meidän USB-johto ja samalla myös latausjohto. Ja täältä varmaan sitten löytyy joku vastaanotin tai jotain. Mennään katsoa, mitä täältä löytyy. Täältä löytyy ilmeisesti paino. Ja me tullaan totta kai laittaa tää paino sitten, koska mä tykkään painavasta hiirestä. Ja toi ei todellakaan tarpeeksi painava silloin, kun siinä ei ole painoa ole. Siitä löytyy sitten tää vastaanotin. Laitetaan se tuohon ja mitähän nää on sitten. Ilmeisesti vaan jotkut vaihtonappulat sitten tohon hiireen. Katsotaas ja tutkitaan. Tää paino laitetaan sitten tänne sisälle. Me laitetaan se totta kai heti sitten, että saadaan lisää painoa tähän hiireen. Ja se onkin sitten magneettikiinnitteinen ja se tarttu siihen. Tässä tosiaan oli nämä ekstra nappulat mukana ja ne pystyy sitten näin kätevästi lisää tähän näin, eli magneettikiinnitteiset nappulat. Ja nyt meillä on sitten 4 lisänappulaa tässä hiiressä. Molemmille puolille 2. Nyt sit vaan hiiri koneeseen kiinni ja testailee. Näitä tuulettimia tosiaan pystyy sitten ohjailla erillisellä ohjelmalla, vähän valaistusta ja sitten kuin nopeasti noi tuulettimet pyörii. Meillä olisi tässä nyt setuppi muokattu taas jälleen kerran ja hiirtäkin on nyt pikkasen kokeiltu, mutta akun kestosta mä en vielä osaa ihan kauheasti sanoa, että tarviinko mä sen uuden hiirimaton sitten, mutta eiköhän mä sitten jossain vaiheessa tilailla se, jos sen välttämättä tarvii. Mutta katellaan nyt kauan tää kestää. Tosta kotelosta sen verran, että sen mukana tuli vielä yksi ledinauha, mitä mä en tonne laittanut, kun mä ajattelin, että toi tulee sitten liian tommoseksi RGB-helvetiksi. Mutta omaan silmään tää oli ihan siistin näköinen, vaikka tuo noit valoja on aika paljon. Mä tykkäsin tosi paljon tosta valosta, mikä on tossa eessä, koska sen pystyy laittaa sitten muutamaan eri moodiin ja pystyy vaihtaa sitten vähän sen tota väriä haluamakseen. Pahoittelen, jos toi mikin laatu on ollut tosi huonoa tossa alkuvideolla, mutta nyt mulla on eri mikki, niin tää loppuvideon äänenlaatu pitäisi olla vähän sitten parempaa. Mä tuun jatkossa käyttää tosiaan sitten tätä mikrofonia. Tää on paljon halvempi kuin se toinen, mutta tää toimii paljon paremmin. Elikkä tätä tullaan jatkossa käyttää. Ja jos teille jäi jotain kysymyksiin tästä setupista tai näistä osista, mitä mä tähän laitoin, niin heittäkää kysymyksiä tonne alas. Nimittäin ei ihan kaikkiin kysymyksiin annettu ehkä vastausta tällä videolla. Tää mun setup on muuttunut tässä nyt monta kertaa. Ja mun tosiaan piti laittaa tämmönen älyvalaisin tähän mun setupiin pöydälle. Mutta kuten näette, tuolla on nyt tietokone, niin tää jäi vähän niinku ylimääräiseksi. Niin mä ajattelin, että pistetään pieni giveaway tästä näin tähän videoon. Elikkä toi on tommonen älyvalaisin, missä on myös sitten vissiin kaiutin, mutta en oo perehtynyt ton toimintaan, että minkälainen homma tää on, kun mä joskus sain tän ilmatteeksi, kun mun piti tehdä tästä jonkinlainen video, mutta se video nyt sitten jäi tekemättä, kun mä tein sen toisen videon.
Valaisimen voitte tosiaan sitten voittaa kommentoimalla tähän videon, että mikä oli paras uudistus tässä videossa tähän setupiin. Ja muistakaa tykätä, kommentoida ja heittää tilaus, jos ette ole vielä tilannut mun kanavaa. Ei tässä mitään muut, me nähdään seuraavien videoiden merkeissä, mitä on taas sitten tulossa lähiaikoina. Vilkuta katsojille,